Kielenkäyttäjäprofiilit ovat yksi tapa havainnollistaa kansainvälisten työntekijöiden motivaatiota ja mahdollisuuksia oppia kieltä työssä. Ne pohjautuvat tutkimukseen monikielisistä työpaikoista, joissa työkielenä on yleensä suomi tai englanti. On tärkeää huomata, että ne eivät kuvaa yksilöiden pysyviä ominaisuuksia, vaan ovat pikemminkin tilanteesta riippuvien toimintatapojen kuvauksia. Nelikentässä vaaka-akseli kuvaa oppijan ominaisuuksia, halua ja uskallusta käyttää uutta kieltä, ja pystyakseli työyhteisön tarjoamaa tukea ja mahdollisuuksia kielen oppimiselle. Aloitetaan nelikentän vasemmasta alalaidasta. Väliaikainen vierailija selviytyy työssään ja vapaa-ajallaan englanniksi, ja siksi Suomen opinnot ovat jääneet. Ajan myötä kynnys opiskella suomea on noussut, eikä väliaikainen vierailija välttämättä löydä enää motivaatiota, uskallusta tai aikaa suomen opiskeluun. Hän ei tarvitse suomen kieltä arkielämässä, vaikka hän tiedostaakin, että suomen kielen osaamattomuus lisää ulkopuolisuuden kokemusta ja heikentää uralla etenemisen mahdollisuuksia. Pidättäytyvä perfektionisti on oman alansa asiantuntija, joka kokee usein syvää ristiriitaa ammatti-identiteettinsä ja omasta mielestään puutteellisen kielitaitonsa välillä. Pidättäytyvä perfektionisti kiinnittää kielenkäytössään huomiota virheisiin ja puutteisiin eikä näe vahvuuksiaan. Jos hän on joskus saanut negatiivista palautetta kielestään, se on nostanut puhumisen rimaa entisestään. Epäonnistumisen pelko saa suomen oppijan turvautumaan vuorovaikutustilanteissa usein englantiin. Etenkin suullisen kielitaidon ja ääntämisen kehittäminen on pidättäytyvälle perfektionistille vaikeaa, sillä hän välttelee tilanteita, joissa joutuisi reagoimaan spontaanisti suomen kielellä. Pidättäytyvä perfektionisti saattaa kuitenkin selviytyä hyvin tilanteista, joissa viestintä on ennakoitua ja etukäteen suunniteltua. Paikallaan polkijalla on motivaatiota ja halua oppia kieltä, mutta hän ei löydä tilanteita, joissa käyttää suomea. Hän on saattanut joutua työelämässä tilanteeseen, jossa hänet on vartavasten sijoitettu työtehtäviin, joissa suomen kielen taitoa ei tarvita. Paikallaan polkijalla ei juuri ole suomenkielisiä kontakteja, eikä hän ehdi kielikursseille vapaa-ajalla. Hän on tiedostanut sen, että suomen kieli vaikuttaa uramahdollisuuksiin ja yhteisön sisälle pääsemiseen, ja siksi hän haluaisi opiskella suomea ja osallistuisi mielellään kielikurssille, jos työnantaja tarjoaisi siihen mahdollisuuden työajalla. Työyhteisön tuella suomen kielen taito voisi kehittyä nopeastikin. Suomeen sopeutuja on motivoitunut oppija, joka on tietoisesti valinnut suomen kielen käyttämisen myös kielikurssien ulkopuolella ja tätä kautta löytänyt paikkansa suomenkielisissä yhteisöissä. Sopeutujalla on ollut onni saada ympärilleen ihmisiä, jotka eivät ole vaihtaneet kieltä englantiin, vaikka hänen suomen kielen taitonsa olisikin ollut alussa puutteellinen. Hänelle on myös tarjottu työpaikalla asteittain lisää vastuuta suomenkielisissä tehtävissä kielitaidon kehittyessä.